No, Peverk valmistaa ratkaisuja rautateille. Meidän asiakkaina on käytännössä väylän omistajat, radan omistajat, kunnossapitäjät ja niin edespäin. Ja ollaan 30 vuotta tehty näitä hommia siinä mielessä, että pieni ja dynaaminen porukka. Se käytännössä siis tarkoittaa sitä, että allekirjoittanutkin ajaa samaan aikaan hitsausrobottia, joku toinen päivä piirtää kädillä piirustusta ja kolmantena päivänä keskustelee asiakkaan kanssa uudesta tuotteesta. Ja ei meillä sinällään nyt mitään selkeitä haasteita ollut, mutta sanotaanko niin, siitä kun itse tulin tänne yritykseen, niin näin, että me vielä pystytään parantamaan asioita. Ja me ollaan pyritty siis innovoimaan ei vaan pelkästään nyt näitä meidän tuotteita, vaan myös meidän näitä tuotantoprosesseja. Ja osana nyt sitä sitten niin havaittiin, että me aika paljon tehdään samankaltaista työtä. Ja jos nyt ajatellaan sitten, että mitä tämmöisellä automatisoinnilla voidaan saavuttaa, niin kyllähän se lisämuskelia tuo siihen tekemiseen. Käyttöönotto oli kivutonta kyllä, että päästiin suurin piirtein heti töihin. Tietysti käytännössä meidän tapauksessa meidän piti tehdä uusia, sanotaanko, hitsausjigejä ja tämän tyyppisiä aputyökaluja, mitkä tähän hitsauspöytään saadaan kiinni, ja se sitten mahdollisti sen, että päästään itse asiaan. Kustannuksena tämmöinen kobotti on meidän koko luokassa niin kohtuu uniikki. Että jos ajatellaan, että pelkkä hitsausvirtalähde niin maksaa vaikkapa nyt 10 tonnin, niin tässä puhutaan niin kuin moninkertaisista summista, kun tällaiseen investointiin lähdetään. Että kyllä se tietysti tietynlaista rohkeutta vaatii, että tällaisen investoinnin tekee, mutta loppujen lopuksi sitten kun se ajattelee 10 vuodelle, niin ei se enää sitten siinä niin mahdoton ole, että jos ajatellaan, että työtyytyväisyys ja tuottavuus paranee. Tämä laite toimitettiin yhdessä meidän yhteistyökumppanin ProWeld Finlandin kanssa. Näissä projekteissa meillä on aina tavoitteena olla mahdollisimman suoraviivainen toimitusvaiheessa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että ProWeld toimittaa laitteen aina käyttövalmiina. Eli käytännössä robotti nostetaan pakettiautosta yrityksen tiloihin, kytketään sähköihin ja aloitetaan varsinainen tekeminen. Robotin softa on niin helppokäyttöinen, että sen jokainen kyllä oppii, ja siksi onkin tärkeää, että se ensimmäinen koulutuspäivä käytetään siihen robotin perusominaisuuksien läpikäymiseen, jotta seuraavana päivänä voidaan aloittaa tuotanto. Tärkeintä on, että hitsareilla ja yrityksellä on halua ja asennetta kehittyä. Nyt me voidaan viedä robotti sinne, missä kappale. Aikaisemmin meidän on pitänyt aina miettiä sitä, millä tavalla kappale tuodaan robottisoluun ja kuinka se saadaan jikitettyä. Nyt me voidaan tarvittaessa viedä robotti sinne kappaleen luokse tai jopa nostaa robotti siihen kappaleen päälle. Ja se luo erityisiä lisämahdollisuuksia etenkin PK-yrityksille ja raskaampaan teollisuuteen. Ja kaikki nämä asiat esimerkiksi Peverkin tapauksessa oli yksiä tärkeitä ajureita päätyä tekemään se investointi ja vertailla niitä vaihtoehtoja.